Terveyden ja hyvinvoinnin laitoksen Sote-kuva-palvelusta saa tietoa alueiden väestöstä sekä sosiaali- ja terveydenhuollon palveluista ja niiden kustannuksista. Tiedot esitetään indikaattorien avulla hyvinvointialueittain ja kunnittain. Sote-kuva korvaa aiemman tietoikkuna-palvelun. Voit käyttää palvelua suomeksi, ruotsiksi tai englanniksi. Palvelu toimii verkkoselaimella ja mobiililaitteella osoitteessa www.sotekuva.fi. Katsotaan seuraavaksi, miten sotekuvaa käytetään. Käytössäsi on jatkuvasti päivittyvä tai kiinnitetty tietopohja, jota THL käyttää vuosittaisissa asiantuntija-arvioissa. Valitaan päivittyvä tietopohja, jossa näkyy aina tuoreimmat luvut. Indikaattoreita voi suodattaa tehtäväkokonaisuuksien ja ulottuvuuksien mukaan. Tutkitaan, miltä ikääntyneiden palvelut näyttävät eri hyvinvointialueilla. Valitaan se vaihtoehdoksi valikosta tehtäväkokonaisuus. Kiinnitetään 75-vuotiaiden osuutta kuvaava indikaattori taulukon yläosaan painamalla nastakuvaketta. Nyt näet kyseiset tiedot hyvinvointialueittain. Näet myös koko maan arvon. Indikaattoreita voi myös hakea nimellä tai numerolla. Löydät indikaattorin numeron sen nimen vasemmalta puolelta. Haetaan kotihoidossa olevien osuus numerolla 5513 ja kiinnitetään sekin taulukon yläosaan. Tarkastellaan Keski-Suomen tietoja lisätietopaneelissa klikkaamalla taulukon solua. Hyvinvointialueiden vertailukuviossa tietoa voidaan vertailla muihin hyvinvointialueisiin. Vuosien vertailukuviossa voidaan katsoa, miten tilanne on kehittynyt viimeisinä vuosina. Jakaumakuviossa voidaan tarkastella, miltä tilanne näyttää alueen eri kunnissa. Samat tiedot löytyvät eri tavoin esiteltyinä kartta- ja kunnat-välilehdillä. Näytä indikaattorin taustatiedot kohdasta, voit lukea lisätietoa indikaattorista. Halutessasi voit tallentaa valitsemasi tiedot Excel-tiedostomuodossa omalle koneellesi, tallenna tiedostona painikkeesta. Kopioi linkki lähettääksesi valitsemasi tiedot kollegalle tai palataksesi niihin myöhemmin. Tarkemmat käyttöohjeet löytyvät ohjeet-osiosta. Löydät palvelun osoitteesta www.sotekuva.fi.